Laitoin tuohon nämä kestävän kehityksen globaalin toimintaohjelman Agenda 2030-ohjelman nämä osatavoitteet, ihan koska aikaisemminkin korostettiin, että itsestäänselvyyksiäkin pitää toistaa, niin sille ajattelin, että on hyödyllistä noita kertailla, vaikka ne monelle varmasti on tuttuja. Halutaanko, että luen ne ääneen vai näkyykö kaikille? Tai ehkä voisi, no luen, eli siellä on 1, ei köyhyyttä, 2, ei nälkää, 3, terveyttä ja hyvinvointia, 4, hyvä koulutus, 5, sukupuolten tasa-arvo, 6, puhdas vesi ja sanitaatio, 7, edullista ja puhdasta energiaa, 8, ihmisarvoista työtä ja talouskasvua, 9, kestävää teollisuutta, innovaatioita ja infrastruktuureja, 10, eriarvoisuuden vähentäminen, 11, kestävät kaupungit ja yhteisöt, 12, vastuullista kuluttamista, 13, ilmastotekoja, 14, vedenalainen elämä, 15, maanpäällinen elämä, 16, rauha, oikeudenmukaisuus ja hyvä hallinto, 17, yhteistyö ja kumppanuus. Ja näitä alkujaan päädyin muutama vuosi sitten selvittelemään tästä just kestävän kehityksen näkökulmasta niin kuin globaalia huumetaloutta tehdessäni ympäristöalan erikoisammattitutkintoa, jossa sitten päihdejärjestölle laadin globaalikasvatuksen materiaalit. Mutta taustaltani muuten on biologia, sosionomi ja näillä molemmilla aloilla parikymmentä vuotta yhteensä toiminut eri tavoin päihdeteemojen parissa, että alkujaan laboratoriotyössä ja tutkimuspuolella, sitten sosiaalipuolella, päihdejärjestöissä, sitten ihan kunnan päihdehuollossa, haittoja vähentävissä palveluissa ja ehkä ollut semmoinen oma erikoistuminen myöskin tämän ympäristö- ja ihmisoikeuspohjaisen lähestymisen lisäksi, että on just ollut mukana sen tyyppisissä hankkeissa, joissa on pyritty tunnistamaan uusia huumeilmiöitä, edistämään uudenlaisten päihdetyön keinojen käyttöönottoa ja sitten myöskin tehdä tiettäväksi käyttävien ihmisten moninaisuus ja käyttökulttuurien myös, että esimerkiksi aloitettiin muutama vuosi sitten yhdessä hankkeessa ensimmäistä kertaa Suomessa, niin sitten tuonne pimeän torverkon puolelle sijoittuva haittoja vähentävä työ ja sen ohessa pyrittiin myös edistämään haittoja vähentävän ainetunnistuksen käyttöönottoa. Se saatiinkin pilottivaiheeseen ja ne tulokset oli tosi rohkaisevia, mutta siinäkin sitten lainsäädäntö tuli ikävällä tavalla vastaan, että sen lisäksi, että käyttörangaistukset tietysti tuottaa suurta kärsimystä ja syrjäyttää ihmisiä, mutta ne myös estää kehittämästä noita haittoja vähentäviä palveluja, että on just tulkittu tällaisista syistä esimerkiksi ehdotetut ainetunnistus ja turvallisemman käytön tilat jotenkin automaattisesti laittomiksi, koska ajatellaan, että työntekijät syyllistyisivät hallussapitoon, mikäli työskentelisivät. Me saatiin sitä kyllä kierrettyä siinä ainetunnistuksen pilotissa sillä tavalla, että me kerättiin tyhjiä pusseja, joissa on ollut jotakin ainetta, niin se oli semmoinen, että se meni niin kuin viranomaisilta läpi, mutta silleen se on aika huono menetelmä, kun silleen hän ei pystytä sit mitään pitoisuuksia jatkeaineista puhumattakaan selvittämään, mutta parempi sekin tieto kuin ei mitään. Ja noin karkeasti ottaen käytännössä on niin, että oikeastaan niin kuin puolessa aineista
on jo ainakin jotain muuta kuin pitäisi. Ja jotta hahmottu se, että mistään marginaalikysymyksestä ei ole tässä kyse, jos Suomessakin yli 1 miljoona ihmistä on vähintäänkin kokeillut jotain laitonta päihdettä ja nuorissa ikäluokissa paikoin jopa lähes puolet, että onko kovin mielekästä syrjäyttää rikolliseksi ton kokoinen osa väestöstä, ei tunnu kovin järkevältä ja sen vuoksi niin kuin itse kannatan jonkin asteista kaikkien laittomien päihteiden sääntelyä. En kutsuisi sitä niin kuin vapauttamiseksi, pikemmin tämä nykytilannehan on täysin vapaa ja valloillaan. Tuolla myydään ihan mitä sattuu, mihin kelloaikaa tahansa ja tuon verkkokaupan myötä saa vaikka kotiovelle keskellä yötä, niin oikeastaan musta mikä vaan tilanne olisi parempi kuin tämä nykyinen. Mutta seuraavaksi sitten käyn vähän tämän tuotantoketjun vaiheita läpi, jotta pystyisi sitten hahmottamaan, minkä tyyppisiä ympäristö- ja ihmisoikeus- ja kestävän kehityksen vaikutuksia näissä kaikissa on. Viljelyn kohdalla on aivan ilmeistä tietysti, että se ala, jota käytetään päihdekasvien viljelyyn, on pois ruokakasveilta. Lisäksi veden kulutus on usein valtavaa, mutta samahan on myöskin kahvin ja tupakan kaltaisten hyödykkeiden kanssa. Ja ehkä se kaikkein pimein kuvio on sitten vielä se, että kuten huumeiden vastaisen sodan nimissä tuhotaan näitä viljelmiä. Ja eihän se tuho niin kuin rajoitu niihin viljelmiin. Sieltä pilataan aika laajasti koko eliökunnalta elinympäristö niin maan päältä kuin sitten sen alta ja vesistöistä. Ja ihmisten koteja menee siinä samalla myös. Ja sitten ehkä vielä tuosta viljelypuolesta kylläkin voisi todeta senkin, että kun moni ajattelee, että vaikka just kannabis olisi jotenkin ekologisesti kestävämpi vaihtoehto kuin monet muut aineet, niin välttämättä, siis se saattaa olla joissain oloissa, mutta käytännössä on käynyt kyllä niin, että paikoissa, joissa sitä on ryhdytty laillistamaan, niin sitten se viljely saatetaan tehdä tosi energiatehottomasti ja niin kuin tietyssä mielessä sit käyttää aivan niin kuin valtava määrä energiaa. Ja kun kannabiskin on kasvina sellainen, että se olisi oikeasti paljon monikäyttöisempikin ja se sopisi vaikka vuoroviljelyyn hyvin, että jos olisi toisenlainen lähestymistapa, niin voisi ehkä miettiä niitä vähän toisin. Mutta sitten jalostuspuoli on ehkä se noin niin kuin kemiallisessa mielessä sitten se kaikkein kauhein vaikutus, että kun tietysti kun se toiminta täytyy pystyä piilottamaan, niin sehän syö valtavasti tilaa ja energiaa ja sitten usein näitä laittomia laboratorioita sijoitetaan esimerkiksi jonnekin hyvinkin uhanalaisen luonnon keskelle. Esimerkiksi meillä EU:ssakin löydettiin Alankomaiden ja Belgian rajalta semmoinen laiton laboratorio ihan luonnonsuojelualueelta ja sinne oli dumpattu vaikka mitä. Ja sitten voi vähän ajatella, että millainen työturvallisuus tai oikeastaan työturvattomuus näissä oloissa vallitsee. Eihän siellä käytännössä ole mitään takeita yhtään mistään. Ja sen lisäksi, että näiden laittomien labrojen työntekijät on itse jopa hengenvaarassa, niin on käynyt Euroopassa niinkin, että jäteveden puhdistamon työntekijöistä 2 vammautui, toinen sokeutui, kun oli päässyt tämmöisen laittoman laboratorion jätevedet jotenkin väärään
putkeen ja sitten siinä vielä seurauksena jouduttiin kaikki ne jäteveden puhdistamon mikrobit uusimaan. Joku, olikohan se 6 rekkalastillista mikrobeja, jota jouduttiin tuomaan uusia tilalle. Ja kun herkästi ajatellaan, että ehkä tämä niin kuin huumetuotanto ei niin tapahtuisi täällä EU:ssa. No sama se tietysti, missä se tapahtuu, että yhtä lailla sitä tuhoa aiheutuu, mutta nimenomaan esimerkiksi amfetamiini sekä sitten ekstaasina tunnettu MDMA ja sitten metamfetamiini on sellaisia aineita, joita etenkin Alankomaissa ja Belgiassa tehdään myös paljon. Ja yksi ongelma liittyy sitten myös siihen, että kun lähdetään, aina kun löytyy jotain päihdekäyttöön soveltuvaa tai lähtöaineeksi soveltuvaa, niin äkkiä se ollaan kieltämässä, mutta siinä voidaankin tehdä taas niin kuin ympäristön kannalta lisää hallaa, koska usein sitten etsitään toisia lähtöaineita ja usein niissä sitten se aineen synteesi muuttuu paljon moniportaisemmaksi. Ja kun joka jalostuksen vaiheessa syntyy aina jätettä, niin jätteitä nyt esimerkiksi näiden mainittujen stimulanttien kohdallakin syntyy niin kuin kymmeniä kertoja enemmän kuin sitä saatavaa ainetta. Ja sitten kun tuo piilottaminen just aiheuttaa myös sen, että on ihan älyttömiä juttuja siitä, että miten niitä saatetaan esimerkiksi vaikka öisellä tiellä joku rekkalastillinen vyöryttää sitten ojanpenkalle tai tielle, että on täytetty jotain kokistölkkejä sitten näille jätteillä, niin voi vaan miettiä sitten, kun eihän niistä valtaosaa edes löydetä. On nähnyt jopa semmoisen kuvan jostain Briteistä, että poliisiaseman nurkalle joku käynyt säännönmukaisesti dumppaamassa. Ensin mietin, että onko se niin kuin jotain kuittailua suorastaan, että tuntuu niin oudolta, mutta tavallaanhan voi miettiä, että sehän on oikeastaan aika vastuullinen veto tässä kuviossa. Sieltä ne varmaan hävitetään asianmukaisemmin ne jätteet kuin sitten jostain luonnonsuojelualueelta. Ja sitten tähän ehkä mainitsemisen arvoisena ihan EU-alueellakin on tilanteita, joissa sitten esimerkiksi maatalouden puolella elinkeinonsa menettäneet ihmiset saattaa joutua sitten tällaisten huumetuottajien painostamaksi, että saatetaan joutua sopimaan, että niin kuin, jotta saavat pitää asuntonsa ja eivät saa osakseen väkivaltaa, niin että sitoutuvat ottamaan omille maille ja varastoihinsa niitä jätteitä. Aika karua sekin. Ja sitten tietysti lapsityötä ilmenee oikeastaan kaikissa näissä vaiheissa ja erilaista modernia orjatyötä. Eli nekin ilman muuta on tässä ongelmia. Sitten salakuljetus tai logistiikka, sekin menee aika järjettömiin mittasuhteisiin, että kun se joudutaan piilottamaan, niin on saatettu joidenkin uhanalaisten viidakkojen ja muiden alle kaivaa jotkut tunnelit ja sitten yön pimeydessä niitä viedään tai sitten sukellusveneellä meritse. Ja tähän kytkeytyy myös sitä aika laajamittaista korruptiota, että rajaviranomaisten ja poliisin suuntaan. Meillähän Suomessakin on esimerkkejä tässä lähivuosilta. Sitten käyttöön liittyy tietysti aivan valtava osa ihmisoikeus- ja ympäristövaikutuksista. Ihan nyt ensinnäkin se, että kun se käyttö on laitonta, niin sitä kautta ihmisiä syrjäytetään. Sehän voi pahimmillaan joku yksittäinen
käry estää jopa kokonaan tiettyihin ammatteihin opiskelun ja muuta. Ja sitten kun ihmiset ei tiedä, mitä käyttää, niin lievästi sanottuna aika olematon kuluttajan suoja siinä. Ja ihan hengen vaarakin monesti, että täällä nyt ei vielä just ihan sellaista Yhdysvaltojen opioidikriisin kaltaista näy, mutta se voi ihan milloin tahansa yhtäkkiä ollakin. Ja sen vuoksi olisi tavoiteltava jo. Niin, että vaikka ei Suomessa ole opioidikriisin kaltaista, niin esimerkiksi bensodiazepiinien kohdalla, niin lääkärit ei niin kuin tunnu tajua yhtään, että mitä ne määrää. Että jos se niin kuin pitäisi käyttää niin kuin kahden viikon jaksoissa, niin jengille kirjoitetaan niin kuin vuosikausia. Niillä on niin kuin puoliintumisaika on sellainen, että pitäisi jatkuvasti nostaa niin kuin annostusta, että niillä olisi jotain niin kuin järkeä käyttää niitä. Mutta sitten kääntöpuoli, että jos ja kun niitä ei monille aina määrätä tarpeeseenkaan, niin sitten ihmiset hankkii niitä laittomasti. Ja Suomestakin on löydetty ihan hiljattainkin jotain ihan muuta sisältävää bensodiazepiinijohdannaista. Mulla on tuohon just se unettomat ja unihäiriöiset pointti, että bensodiazepiinit tai bensodiazepiinijohdannaiset on todella tärkeitä monille unihäiriöisille potilaille ja heidän on todella vaikea saada niitä. Lääkärit ei suostu kirjoittamaan. Ja niitä saatetaan myös aika mielivaltaisesti yhtäkkiä vaan lakata määräämästä, että sitten pahimmillaan ihmisen on käytännössä pakko siis käydä ostamassa. Siinä ollaan ihan pulassa, niin kuin, että ihmisillä saattaa olla tilanne, että jos ei ne löydä bensoa jostain, niin ne menettää tyyliin lapsensa. Koska niin. Niin sitten ne on niin kuin ihan kyvyttömiä hoitamaan lapsia. Se lapsi pitäisi ruokkia, mutta jos et se pysty nukkuu vaikka 4 yöhön lainkaan, niin mitä sitten? Niin. Stacylla. Niin, no tuossa on siinä mainitsit, että jos käyttää huumeita, niin ei välttämättä pääse töihin, niin esimerkiksi lähihoitajan koulutukseen minulta kysyttiin, että olenko käyttänyt huumeita. Ja mä sitten nokkelana vastasin siihen, että mä vetoan itsekriminointisuojaan, että jos mulla ei ole mitään niin kuin velvollisuutta ilmi antaa itseäni sellaisesta, mikä on rikollista toimintaa. Mm. Ja tietenkään ei kenelläkään muullakaan ole. Ja sen takia koko kysymyksessä ei ole mitään järkeä. Niin. Jos se vielä nokkelammin ajattelisi tekevänsä ilman, että käytännössä myöntää käyttäneensä, niin voisi vedota siihen, että haluaa yleisesti vähentää päihteiden käyttäjiin liitettyä stigmaa eikä periaatteista vastaa tällaiseen. Joo, ja mä tiedän lähihoitajan opiskelijoita, jotka ovat valehdelleet siihen. Niin, aika paljonkin, ja ylipäätään just erilaiset hoitoala, lääkeala on sellaisia, joissa ihan tutkitustikin esiintyy keskimääräistä enemmän päihteiden tai lääkkeiden toisin käyttöä kuin miten niitä olisi suositeltua käyttää. Ja se on aika ymmärrettävääkin, kun niihin on ihan eri tavalla saatavuus ja sitten on tietopohja myöskin niistä aineista, niin se on aika luonnollistakin, että näin on. Ja kyllähän sekin on aika selkeä semmoinen luokka-aspekti, mihin täällä on aikaisemmin just viitattu, että kyllä ne on niin kuin tietyt väestön osat, joita paljon enemmän moralisoidaan käytöstä kuin toisia. Ja sitä esiintyy oikeastaan myöskin päihteitä käyttävien ihmisten ja niiden alakulttuurien keskuudessakin. Se, joillain se on varmaan jonkinlaista itsesuojelua tai että haluaa tehdä eroa, että
jos näkee, että jollain on tosi paha ongelma, että, niin että etäännyttää jotenkin itsensä siitä, mutta välillä jotenkin toivoisi myös käyttäjäyhteisöiltä vähän solidaarisuutta muita käyttäviä ihmisiä kohtaan ja muita aineita käyttäviä ja eri käyttötapoja suosivia, koska aika yhteiset ne asiat ja sitten kukaanhan ei voi ennalta tietää, tuleeko itselle juuri ongelmia. Valtaosallehan käyttävistä ihmisistä ei tule, että on arvioitu, että se on jopa noin 90% ihmisistä, joilla se pysyy joko jää niin kuin yksittäisiin kokeiluihin tai hyvin satunnaiseksi se käyttö, mutta eihän sitä kukaan omalla kohdallaan voi tietää ennalta. Ja ehkä sitten jotenkin neurobiologian näkökulmasta on musta hyvä muistuttaa, että kun se riippuvuuden syntykin on yhdenlainen oppimistapahtuma ja on jonkin verran viitteitä siitä, että riippuvuuteen alttiit ihmiset saattaisi ollakin joillain mittareilla keskivertoa älykkäämpiä. Ja tämän haluan sanoa just sillä, että rikkoisi myös niitä stereotypioita, kun aina ajatellaan, että päihteitä käyttävät ihmiset on tyhmiä ja heikkoja ja kaikkea, että sitten vaan voisi jotenkin miettiä, että miten sitä saisi rakentavampaan käyttöön sitä potentiaalia, mutta ei ainakaan sillä saada, että kaikkialla simputetaan ja sorretaan ja moralisoidaan ja rangaistaan. Et en itse ainakaan näe sitä kestävänä. Sitten yksi kysy vaan. Niin nopeasti siitä, että mä oon kuullut tämän saman neuvon, että jos on jotain käyttänyt jossain vaiheessa laittomasti, niin koskaan ei saa kertoa lääkärille siitä, koska sen jälkeen kaikki sun ongelmat kategorisoidaan suorilta, että ne johtuu sun niin kuin aineiden väärinkäytöstä. Mm. Ja sä niin kuin menetät silloin ihmisenä tavallaan kaikki oikeudet siihen niin kuin muuhun hoitoon. Sulta ei hoideta enää kilpirauhasta, sulta ei hoideta enää mielenterveysongelmia, sulta ei hoideta enää mitään komplekseja, sairauksia, joiden diagnostiikka ei ole ihan niin kuin tosta noin vaan. Eli sen jälkeen sä oot niin kuin leimattu päihteiden käyttäjäksi, jolle ei ole enää varsinaista oikeutta julkisen terveydenhuoltoon. Niin ja sitten etenkin mielenterveyspalveluja evätään paljon, vaikka näin ei saisi tapahtua. Ja sitten aika useinhan ne onkin yhdessä esiintyviä myös arvolla. Oli. Joo, minulla on rotatalo, niin mähän olin Se on mielestäni niin jännä, että me usein puhutaan niin laittomista huumeista silleen, että kaikki laitetaan saman kategoriaan. Ja se, että esimerkiksi niin alkoholi on täysin laillista, niin se, että kuinka moni on nähnyt ihmisiä, jotka on tosi, tosi väkivaltaisia vaikka alkoholin alaisena. Mm. Ja sitten kuinka usein joku käy käsiksi lapsiinsa tai vaimoonsa, jos ne on ottanut vähän esimerkiksi kannabista tai sieniä. Ja myös niin kuin riippuvuuden kannalta sieniä on niin kuin tutkittu paljon, että ne ei juuri ollenkaan aiheuta riippuvuutta ja niitä voi itse asiassa käyttää pienessä määrin. Jos se on niin kuin hallitusti, niin sitä voi käyttää myös niin kuin, riippuvuuden hoitoon. Joo, tutkitaankin tällä hetkellä aika tiiviisti näitä tai just psykedeeliavusteisia eri terapioita ja niissä on ihan lupaavia tuloksia saatu ja tässä piileekin sitten ehkä tietynlainen vaara, että kun ihmiset ei niitä tällä hetkellä nyt terapiakäyttöön
saa, niin sitten niitä käytetään omin päin. Ja eihän mikään päihde ole täysin harmiton ja on myös aika yksilöllistä, mikä kenellekin on sitten haitallista ja näin. Että, ja eri aineilla on tosi monia eri käyttötapoja. Saanko sanoa ihan nopeasti? Joo. Eli mun mielestä toi on tosi oleellista just se vastuullisen käytön kannalta. Että pitäisi niinku enemmän nähdä keskustelussa sitä, että porukka oikeasti kykenee vastuullisen käyttöön. Oli kysymys sitten alkoholista tai amfetamiinista tai kokainista, ihan mistä tahansa. Niin kun tuolla on niin paljon ihmisiä, jotka voi ottaa sen yhden lasin viiniä illassa, niillä ei tule mitään ongelmia siitä. Ja sitten on niitä, jotka ei ota edes sitä yhtä pulloa, vaan ottaa niinku kaksi. Ja sitten ollaan niinku ihan tillin tallu. Ja siis ihan sama meininko amfetamiinin kanssa, että et sä otat niinku jonkun kaksi tablettia kerran päivässä tai kaksi kertaa päivässä ja otat samaan aikaan verenpainemittaukset. Niin ihan eri meininko kuin se, että sä jauhat ne tabletit, otat ne ruokalusikalla, kertsäät sen ruokalusikan, katsot, että jahan nyt tästä saisi ehkä erotettua jotain, sit vedät ränniin ja niin edespäin. Et niinku ihan eri meininko. Ja tuo oli just hyvä seikka, että viittasit just siihen, että on järjetöntä niputtaa valtava määrä erilaisia aineita joksikin yhdeksi huumeköntäksi, kun on ensinnäkin hyvin aika- ja kulttuurisidonnaista, että mikä milloinkin ja missäkin päin maailmaa on laillista, mitä käytetään lääkkeenä ja kaikissa ainekategorioissa on yhdisteitä, joita joko käytetään nykyään lääkkeenä tai tutkitaan käytettäväksi tai on joskus käytetty lääkkeenä. Ja samalla sivuutetaan niitä ongelmia, mitkä siellä niin kuin lääkkeiden laittoman käytön pohjalla on. Niin. Esimerkiksi stimulantteja käytetään sen takia, miksi stimulantteja käytetään. Niin kuin, nehän auttaa fokukseen ja kaikkea tuollaiseen. Sitten taas unilääkkeitä, mitkä käytetään nukkumiseen. Ja sitten rauhoittavia. Jotkut sanoisivat, että niitä käytetään siihen, että pää menee sekaisin, niitä käytetään rauhoittumiseen. Ihmisillä on just niin monia eri tarpeita. Niin. Ja sitten kyllähän valtapäihteet kertoo jotakin meidän kulttuurista myös, että jos ajattelee, että miten ihmeen suoritus- ja kilpailukeskeisessä maailmassa tässä eletään, kun joillakin aloilla opiskelijat boostaa toimintakykyään sitten niin kuin stimulanteilla silloinkin, kun sille ei olisi välttämättä tarvetta, niin sehän kertoo aika karua kuvaa siitä suorituskeskeisyydestä. Ja sitten sitä on ilmiönä myös ihan aiheellisesti pohdittu, että onko se niin kuin oikein niitä ihmisiä kohtaan, jotka tarvitsee sitä lääkkeeksi, että jotkut sitten puustaa jo valmiiksi normitoimintakykyä niillä, että ihan aiheellisia pohdintoja nekin. Mikäli muuten tuo aihe kiinnostaa, niin voisin suositella tuon Aleksi Hublin tajusteiden hyötykäyttö nimistä kirjaa, jonka hän julkaisi tuossa viime keväänä, niin siinä käydään suht laajasti läpi, että millä eri tavoin ihmiset niin sanotusti hyötykäyttävät eri aineita. Mut vielä just noiden aineiden kirjosta kertoo sekin, että viimeksi kun tuli asiaa tarkasteltua, niin tiedetään ainakin joku noin 850 psykoaktiivista ainetta, niin on ihan absurdi kuvitelma, että niin laaja määrä erilaisia yhdisteitä voitaisiin käsitellä just yhtenä ja samana. Sanotko sen kirjan vielä uusiksi? Aleksi Hubli ja tajusteiden hyötykäyttö. Jos mä tässä ihan nopeasti sanon. Joo. Joo. Niin joo, siis toi on kanssa yksi hyvä tuossa keskustelussa niin huomata, että niin kun kysytään sitä, että kun on sitä kysyntää paljon, niin että se myös niin osassa päihteissä niin kun liittyy niin kun, myös niin kun yhteiskunnalliseen tilanteeseen. Ja tästä siis ei niin kun laiton päihde, vaan laillinen päihde, mutta siis niin kun hyvin merkittävä kausi oli 1800-luvun Englannissa niin kun,
en muista ulkoa tiettynä vuosikymmenen, mutta englannista kai tämä Jean Grace, olisiko se Gini-huuma, voisikohan olla. Mä en tiedä, se varmaan virallinenkin käännös on suomalaisessa historia- tai niin kuin suomenkielisessä historian kirjoituksessa, mutta siis on semmoinen niin kuin Englannissa tai Brittein saari hyvin tunnettu historiallinen vaihe, missä niin kuin, peruslähtökohta oli se, että niin kuin yläluokka huolestui, kun niin kuin työläiset alkoi olemaan kaiken vapaa-ajan, mitä niillä oli, ne joi kiniä. Ja oli sitten kännissä ja sitten niin kuin alentunut työkyky ja kaikkia muita. Ja siinä niin kuin sitten niin kuin oli paljon, niin kuin demonisoitiin niin kuin tavallaan työläisiä. Ja sitten yksi pointti oli se, että tai niiden ratkaisu, yläluokan ratkaisu oli se, että työläisille ei pidä antaa vapaa-aikaa. Koska jos antaa vapaa-aikaa, ne vaan ryyppää. Että se on parempi, että ne on koko ajan siellä niin kuin tehtaissa ja kaivoksissa, niin sitten ei tule tämmöisiä niin kuin ongelmia. Sitten niin kuin jossain vaiheessa brittimedia saatiin kääntää tämä niin kysymys toistepäin, että voisiko se olla se, että kun niillä ei ole vapaa-aikaa, että kun ne tulee sieltä niin kuin töistä ja niillä on se pari tuntia aikaa, niin tavallaan aina miten ne saa sitten tavallaan niin kuin jotenkin niin kuin pyyhittyä sen kaiken tuskan, mitä sieltä tehtaista ja kaivoksista tulee sen työpäivän aikana. Siis sitä kautta, kun niin kuin työpäivän pituus nousi eka 8 tunnista niin kuin 10 tuntista 12 tuntia sitten 16 tuntia. Niin se, että ne sitten vaan veti hirveät käännit hirveän nopeasti ja niin sammu sänkyy ja sitten uudestaan 16 tunnin työpäivä sitten tehtaaseen tai muuta kaivoksia. Tämä tavallaan niin kuin sitten niin kuin näyttää, mitä niin kuin hyvin paljon yhteiskunnassa niin kuin tilanne saattaa johtaa päihteiden käyttöön. Ja myös Yhdysvallat, jotka on niin kuin aivan niin kuin ihan omissa sfääreissään niin suhteutettuna väkilukuun, kuinka paljon käyttää niin kuin päihteitä, ennen kaikkea niin kuin laittomia huumeita, niin on myös huomioitu se, että moni käyttäjä on sanonut, että se on ainoa keino, mitä hän saa niin kuin loman. Kun Yhdysvallassa on hyvin vähän niin kuin lomapäiviä verrattuna muihin länsimaihin, olisiko se keskiverto 10 päivää vuodessa, siis tavallaan, että niillä ei ole kesälomakuukautta. Ja sitten myös se, että jos monella ei varaa mennä sinne ja monet tekee useita töitä, niin ne ei koskaan tule lomaan. Eli sitten tavallaan, että jos ne haluaa niin kuin jonkunnäköisen niin kuin tavallaan, niin kuin tauon siitä arjesta, niin sitten sä vedät sen nupin sekaisin viikonloppuna sitten, niin kuin oli sitten alkoholia tai sitten laittomia päihteitä. Joo, sulla oli. Niin, sellainen vaan tuli mieleen tästä, mitä Harikin tuossa puhui, että aika usein kun näkee näitä keskusteluja tästä päihteistä, varsinkin tällaisen niin kuin vähän vasemmistolaisissa piireissä, niin itse tulee ainakin todettua, että kun monesti niin kuin uskonnon kohdalla aina mietitään, että uskonto on oppimia kansalle, niin oppiumme se vasta onkin oppiumme kansalle. Sekin oli niin kuin hyvä muistaa, että niin. et on siinä tällainen niin kuin yhteiskunnallinen ulottuvuus. Ja kyllä mä itse näen, että vaikkei päihteitä ja päihteiden käyttöä tarvitse ylimääräisesti stigmatisoida, niin kyllä se niin kuin yhteiskunnallisen muutoksen kautta, jos ajatellaan, että työväenliikkeet pitäisi niin kuin järjestäytyä ja alkaa niin kuin jotenkin ottaa oma kohtalonsa käsiin ja muuttamaan asioita, niin siinä se on huono tekijä, jos niillä on niin kuin vaihtoehtona sitten vetää nuppi turmoksiin tai saada jotakin kemiallisesti hyvä olo helposti. Siis missä, kyllä ei edistä asiaa. Siis missään nimessä ei ole tarkoitus vähätellä minkään päihteiden haittoja, ne on ihan kiistattomia, mutta voi olla sitten montaa mieltä siitä, että onko tämä meidän nykylinja sellainen, jolla niitä haittoja minimoidaan vai lisätäänkö lähinnä niitä. Ja jotenkin itse olen edelleen just sillä kannalla, että jonkinlaista sääntelyä todella tarvittaisiin. Oliko sulla? Joo, nopeasti sanoisin tuohon edelliseen, että esimerkiksi hoitamattomalla ADHD, se nuppi on turvoksissa nimenomaan silloin, kun se ei saa hoitoa. Et sen takia se käyttää metyylifenidaattia tai amfetamiinia, että sillä olisi normaali olo. Että se pystyisi tekemään normaaleja asioita tässä yhteiskunnassa, niin kuin opiskelemaan, käymään töissä ja niin edespäin. Se sen alkuperätila, niin sanottu päihteetön tila, niin se on silloin sekaisin. Ja se niin sanottu päihde, eli amfetamiini, oikein käytettynä, oikealla annoksella, puhtaana, lääkärin määräämänä,
se antaa sille silloin sen toimintakyvyn, se on niin kuin hoidettu potilas. Sitten vielä tähän käyttöön liittyviä jäteongelmia, niin usein aika harmittomaksi ajateltu ilokaasu on itse asiassa yllättävänkin hankala ympäristön kannalta, niin kuin näkyy ensinnäkin noi ylemmät metallikapselit, niin nehän on ensinnäkin aika turhaa roskaa, se voisi olla paljon niin kuin kätevämmässäkin muodossa, ja sitten ilokaasu itsessään on paljon hiilidioksidia, voimakkaampi kasvihuonekaasu myös, eli se tuottaa haittaa senkin kautta. Ja sitten kun nykyään on noita alanurkassa näkyviä isompia ilokaasutörppöjä, niin niille nyt toki saattaa helpommin haittojakin tulla siitä käytöstä, mutta sen lisäksi ne on jo Suomessakin aiheuttanut jätteenpolttolaitoksissa ihan potentiaalisesti satojen tonnien laskua, kun on mennyt rikki sitten laitteet, kun tollainen on räjähtänyt siellä. Eli tässäkin olisi nyt jonkinlainen niin kuin, ihan niin kuin jätteen käsittely, valistus vähintäänkin paikallaan. Ja ruiskujen keräyspisteitä. Niin, aivan, ja niitäkään ei vaan ole ihan tarpeeksi, että minkä osoittaa tietenkin se, että niitä valitettavasti yhä löytyy sitten välillä paikoista, jossa niitä ei todella saisi olla. Ja sitten yksi luku on tuo niin kuin verkkokauppa, niin siihenhän liittyy ympäristönäkökulmasta se, että siellä tyypillisesti maksetaan virtuaalivaluutta bitcoineilla, joiden louhintaan on liitetty melkoisia kielteisiä ympäristövaikutuksia, että sitäkään ei voi sivuuttaa. Jossain määrin taas käyttävän ihmisen näkökulmasta verkkokauppa on tuonut myös joitakin niin kuin paikoin turvallisuutta lisääviä puolia, että koska siellä tyypillisesti niillä verkkokaupoilla on sitten jonkinlaista vertaisarviointia, että jos joku myyjä saa jatkuvasti huonoa palautetta, niin ei siltä sitten tilata. Sitten siinä pystyy ehkä helpommin toimimaan anonyymisti ja ilman sellaista niin kuin suoraa kontaktia välttämättä myyjän kanssa. Mutta että kyllähän ne, tietenkin ne aineet jotain kautta liikkuu sitten, ja sitten kääntöpuolenahan on tietysti se, että ikärajojahan siellä ei kysytä. Että sitten monesti kun näissä päihdekeskusteluissakin vedotaan sitten lapsiin, niin tämä nykytilannehan on nimenomaan lasten näkökulmasta kaikkein sietämättömin. Sitten tässä kuolemiin liittyen, siis ensinnäkin haluan nyt siis sitä korostaa, että valtaosa huumeiden käytöstä ei johda kuolemaan, mutta silti osa johtaa, ja Suomella on kyseenalainen maine olla kärkimaita nuorten huumekuolemissa, ja se on aika kyseenalainen maine, ja nythän siitä on ihan tehtykin se joku se onnettomuustutkintakeskus alkoi tutkia sitä ikään kuin suuronnettomuutena, mikä, ja toisen myötä sitten erilaisia toimenpideehdotuksia. Aivan selkeää on, että jotain tehdään tosi väärin meillä päihdetyössä, kun ei tavoiteta nuoria. Ja sitten ehkä siinä huomasi silloin, kun sitä ainetunnistuspilottia teki, niin sen kautta tavoitettiin itse asiassa ihmisiä, jotka ei muuten olleet ainakaan vielä minkään päihdepalveluiden parissa, niin sekin on musta aika merkittävä tulos, että jos siinä mahdollisesti käytön harkinta- ja kokeiluvaiheessa jo saisi jonkun päihdetyön kontaktin, niin tietäisi ainakin, että mistä myöhemmin saa apua, jos sitä tarvitsee, ja saattaisi miettiä vähän toisin niitä niin kuin käyttöä ylipäätään, koska niissä myös aika karkeasti ilmenee se, että aineet ei tosiaan aina ole sitä, mitä niiden kuuluisi olla. No,
Ihan noin niinku, onko sitä tutkittu paikkaa Euroopan laajuisesti tai laajemminkin, että suhteessa ikään kuin tietenkin siihen valtion kokoon kenties tai johonkin muuhun, että minkälaisessa yhteiskunnassa tätä, yhteiskunnissa huumeiden käyttö on suhteessa vähin? Onko mitään käsitystä? En suoraan uskalla sanoa, mutta sittenhän siitä ei myöskään välttämättä aina anneta edes tietoa. Ja just toi on mun mielestä, paitsi just nämä niin kuin huumeiden aiheuttamat kuolemat, niin aika olennainen seikka sekin, että meillä on maita, joissa voi saada pelkästä käytöstä kuolemantuomion. Sellaisia maita on esimerkiksi Kiina, Iran, Saudi-Arabia, Vietnam. Kaikista maista ei sitä tietoa annetakaan. Ja sitten esimerkiksi Filippiinien tilanteesta moni lienee perillä, että sielläkään ei virallisesti ole sitä kuolemantuomiota, mutta käytännössähän siellä telotetaan ihmisiä, jotka on mitenkään tekemisissä huumeiden kanssa hyvinkin mielivaltaisesti. Ja musta on tosi perusteltua puhua luokkasotana huumeiden vastaisesta sodasta, koska mitä muuta se on, kun me sekä niin kuin globaalilla tasolla sorretaan kaikkein köyhimpiä maita ja sitten vielä kaikissa maissa näistä ongelmista kärsii ja syrjäytetään pahimmin kaikkein köyhimmät ja heikoimmassa asemassa olevat ihmiset. Ja jotenkin, siis tänne oli tosi kiva tulla nyt puhumaan yhteistyötä. On nimittäin aikaisemminkin tehnyt SKP:n kanssa sen päihdepoliittisen ohjelman myötä, vaikka itse olen sit toiminut aikuisikäni Vasemmistoliitossa ja myöskin ollut siellä sitten päihdepoliittista ohjelmaa muun muassa laatimassa, että mielellään tekee vasemmistolaista yhteistyötä. Ja jotenkin tänään aukesi myös noista aiemmista kommenteista, että en ole välttämättä tunnistanut oikeastaan tehneeni näiden aihepiirien parissa sen tyyppistä työtä, joka voitaisiin hyvin ajatella hyvinkin antikapitalistiseksi ja ainakin vasemmistolaiseksi. Ja just se yhdessä tekeminen, että kun on pitänyt aina linjana sitä, että pitää tehdä niiden ihmisten kanssa, joita ne asiat omakohtaisesti koskee. Ja se ei ole hirveän helppoa tässä nykyisessä ilmapiirissä just löytää edes ihmisiä, jotka on niin kuin valmiita identifioitumaan huumeita käyttäviksi ihmisiksi. Ja se on oikeastaan musta kansainvälisesti vertaillen outoa, että tai täälläkin ehkä julkisuudessa näkee niitä niin kuin sitten tosi rankan kierteen jälkeen raitistuneita tai ihan kaiken menettäneitä, mutta se ihmisten moninaisuus ei näy. Että yksi mun mielestä aika hälyttävä merkki oli takavuosina, kun Yleltä pyydettiin meidän hankkeelta järjestämään haastateltavia siihen se All X-paneeliin, joka on se Ylellä oleva ohjelma, jossa sitten erilaisista syrjinnän muodoista kärsivät ihmiset muun muassa pääsee puhumaan, niin joutui ihan kysyä siltä Ylen toimittajalta, että ihanko oikeasti te nyt niin kuin pyydätte, että jotain niin kuin mahdollisesti hyvinkin nuoria ihmisiä omilla kasvoillaan televisioon myöntämään niin kuin laiton toimintaa. Että, ja niinhän siinä siis kävi lopulta, että se päätyi minustakin se ohjelma lopulta vaan vahvistamaan niitä olemassa olevia stereotypioita, että sinne saatiin juuri ne samat stereotyyppiset hahmot, joita toistuvasti nähdään. Ja kun se ei millään ole koko kuva tästä ilmiöstä, että se on musta jopa aika vahingollista sitten, että mediakin ylläpitää hyvin tämmöistä kapeaa mielikuvaa. Ja sitten
haluaisin ehkä just kielen käyttöön kiinnittää huomiota, kun muutama vuosi sitten tuolloin päihdetyön järjestöverkosto, EPT-verkosto, ehkäisevän päihdetyön verkosto siis, niin julkaisin niin kuin ennen kaikkea medialle suunnatun tämmöisen kielenkäyttöoppaan, ja sitä ei olisi pahitteeksi itse kunkin muistaa jotenkin, että osaisi puhua ihmisarvoa kunnioittain ihmisistä, eikä leimata ketään esimerkiksi jollain narkkarisanoilla tai muilla. Ihminen toki itse saa määritellä itsensä näin, jos haluaa, mutta jonkun toisen sanomana se on kyllä lähinnä aika loukkaavaa ja arvottavaa. Joo. Joo, voin jopa sanoa näistä tilastoista. Tämä oli ainakin muutama vuosi sitten muistaakseni tilanne. Tai oletan, että avoin sama nykyään. Että Suomessa kuolee yliannostuksiin about saman verran, tai ainakin silloin muutama vuosi sitten kuoli. Suomen mielestäni sama verran kuin muualla Euroopassa, mutta täällä kuollaan keskimäärin nuorempana, niin. Vuosia nuorempana, että ne luvut on silti samat, mutta niin. Kuinka nuorena kuollaan. Ja sitten täällä ne on tosi usein sekakäyttöä, että muualla Euroopassa nimenomaan se voi olla niin kuin useammin jotain niin vaan yhtä tai kahta ainetta, mutta täällä se on tosi usein niin kuin, Ja Suomessa myöskin pistämällä käyttö on yleisempää kuin muualla, että jossain kansainvälisissä yhteistyökuvioissa vähän läpällä puhutaankin, että Suomessa pistetään kaikkea oravaa pienempää, että ehkä se jotain kertoo. Eikö mä vielä? Joo. Tuosta huumekuolemista Suomessa, mun mielestä yksi sivuava aihe on myös se, että miten lääkärit määrää laillisia lääkkeitä. Se on usein todella ylimalkaista. Ja esimerkiksi neuroleptejä saattaa määrätä ihan sillä tavalla, että se annos, mitä määrätään, on vaarallinen. Niin. Samoin joitain unilääkkeitä. On niin kuin lääkkeet, joilla on vahvoja sivuvaikutuksia, niitä kirjoitetaan ihan niin kuin tosta vaan. Masennuslääkkeet kirjoitetaan kuin karkkia. Ja niilläkin saattaa olla hyvin vahvoja sivuvaikutuksia. Että se yleispointti siinä on mun mielestä se, että lääkärit usein ei tunne niitä lääkkeitä kovinkaan hyvin, mitä ne määrää niitä. Ne määrää niitä ylimalkaisesti jonkun Fimean päätöksen, niin kuin jonkun ohjeistuksen mukaan. Ja ne Fimean ohjeistukset voi olla niin kuin aivan jostain kivikaudelta. Yksi, mitä mä mun kaverin kanssa mietin, mikä tekisi Suomelle tosi hyvää, olisi joku yhdistys, joka voisi antaa suosituksia sekä laillisten että laittomien aineiden käytöstä. Mikä on turvallinen määrä, miten käytettynä, miten minimoit riskit, miten tämä homma kannattaa tehdä niin, että sä niinku pysyt hengissä, etkä vammaudu ja saat ehkä jotain hyötyä. Niin ja ehkä just turvallisempi tapa, kyllä, ei voi sanoa turvallinen niin, oikeastaan niin, koskaan välttämättä. Kun... Et, niinku siis, et, tuo näkyy semmosia, jossa foorumeilla semmosia, jotka uskoo sokeasti siihen, mitä lääkärit tekee. Mm. Ja sit siellä saattaa samaan aikaan olla yhdistyksen porukka, joka sanoo, että toi on vaarallinen määrä lääkettä yhdistettynä vaikka johonkin toiseen lääkkeeseen. Tarkistiko se lääkäri, että sulla on tää toinen lääke? No ei tarkista. Ja siis niinku ihan tällaista, että mennään nopeasti ja tulos voi olla tosi paha. Niin. Näinpä. Ja sitten ehkä tänne kaipaisi myös ylipäätään päihdetyötä niihin kaikkiin käytön vaiheisiin, kuten jo viittasin, että tuntuu, että monissa muissa maissa ollaan paljon edellä siinä, miten esimerkiksi erilaisissa bileympäristöissä tehdään jo haittoja vähentävää työtä, niin sillä pystyttäisiin myöskin ennaltaehkäisemään aika paljonkin ongelmia. Just noissa huumekuolemissakin on tärkeää huomioida, että tuo käppyrähän kuvaa vain niitä tahattomia yliannostuksia, eli tuosta puuttuu sitten esimerkiksi itsemurhat ja tämän tyyppiset tai muuten niin kuin päihteiden välillisesti aiheuttamat. Tai päihteiden myyden.
Niin, no se, sekin se toki. Niin. Moni vetää itseänsä, joo. Ja muuten tuosta pitääkin, kun bilekäytöstä tuli mainittua, että silloin kun aloin näitä kestävän kehityksen tavoitteita peilaile just huumeisiin, niin ensin tuntui niin kuin vaikeimmalta keksiä, että miten se puhdas vesi ja saniteettitilat liittyisi tähän ilmiöön, niin siitä voi oikeastaan niin kuin kuka vaan melkein Suomessakin tietää, että jos on käynyt jossakin vaikka metsäfestareilla tai ihan vaikka mökillä, niin aika useinhan sinne virtsataan pitkin maita ja mantuja, ja sitten jos porukkaa on paljonkin ja se jatkuu vuosia, niin sinne maaperään päätyy se sama koktaili, mitä ihminen onkaan sit käyttänyt, mukaan lukien ne ihan lailliset lääkkeetkin, ja nekään ei mitään hyvää tee. Että tuolla on esimerkiksi Glastonburyn festareilla, tutkittiin sen suuren festarin jälkeen, niin siellä oli maaperässä ja vedessä kaikki eliöt saaneet ihan omat annoksensa kaikesta, mitä ihmiset sieltä on käyttäneetkin sitten, niin sekin on aika karua, että siihenkin niin kuin neuvoisi sitten ainakin tapahtumajärjestäjiä ja tapahtumakävijöitä, että huolehtisi ja vaatisi niitä saniteettitiloja, kun sitä ei kukaan oikeastaan edes tiedä, mitä kaikkea tuosta voi seurata. Mä olisin kysynyt vielä tuosta piirakasta ohjetta. Niin, tai mä en tainnut selittääkään sitä, että siis kaikista niin kun kuoleman tuomioista niin 37% Amnestyn mukaan on ollut nimenomaan huumerikoksista johtuvia. Ja 325 kuolemantuomiota tuossa ainakin viimeksi, kun tarkasteltiin, niin tunnetaan. Mutta niin kuin on sanottu, niin eihän niitä kaikkia mitenkään edes niin kuin välttämättä raportoida. Ja näin. Ei Suomessa toki. Mutta tuossa ehkä vaan halusi tuoda sen juuri esiin, että se kuolemakin voi olla hyvin monimuotoinen, ja tietysti noin ihmisoikeusnäkökulmasta ilman muutahan tuommoinen suora kuolemantuomio on ehkä se kaikkein räikein epäkohta, ja nekin sitten helposti painottuu niin kuin globaaliin etelään ja köyhempiin maihin, että siitäkin kärsitään eniten siellä. Koulujen huumevalistuksesta, missä tilanteessa se tällä hetkellä on, kun sitä oli kovin vaikeaa 70-luvulla, kun olin töissä raittiusyhdistyksessä työntekijänä, niin se oli kauhean vaikeaa saada mitään materiaalia oikeastaan silloin. Niin, ja se on myöskin hirveän vaihtelevaa, että mitä sitten tulee, että saattaa tulla vaikka jotain aika vaikka uskonnollisilta yhdistyksiltä. Ja itse on pikkupaikkakunnalta niin Piruvia, sielläkin on joka toinen vuosi huumakuolema nuori. Niin, kyllä se tuo verkkokauppa on myös tuonut yhtenä ilmiönä sen, että niitä aineita tosiaan saa minne tahansa hankittua, että kukaan ei voi kyllä kuvitella, ettei omilla kotikulmilla tämmöistä kävisi. Et muistan joskus, kun hetkinen Porissa kävi jotain nuorisotyöntekijöitä kouluttamassa, ja sitten halusin niille siis heille demonstroida vähän sitä, että miltä se pimeän verkon puoli näyttäytyy, ja kun he totesivat, että ei siellä niin kuin ole sitä verkkokauppaa lainkaan, niin sitten sieltä pystyi näyttämään edellisen vuorokauden sisältä aika liudan ilmoituksia ihan yhdeltä myyntipaikalta, niin se oli aika silmiä avaavaa monelle. Hyvä. Kiitos. No kiitos. Kiitos, että kutsuitte.